Mulla alkaa olla jo aika paljon näitä Dellin koneita. Nyt tässä viimeksi löytyi tämmönen Latitude D630 läppäri. Tässä on vaan sellainen vika, että kuten kuvassa näkyy, niin tuonne toi taustavalo kyllä syttyy, mutta minkäänlaista kuvaa ei tule, niin se on aika varma merkki siitä, että tästä koneesta on toi näytönohjainpiiri irronnut emolevyltä, ja uskoisin, että pystyisin korjaamaan sen kohtuullisella vaivalla, kun ottaa ton irti ja kuumentaa sitä, niin sen pitäisi saada sinne juotokset korjattua sitten. Mä sammutankin tämän koneen tästä ja alan purkamaan. Mä irrottelin tuolta noita pohjapuolen ruuveja oikeastaan joka ainoa, ja nyt tässä olisi semmonen juttu, että tästä pitäisi saada irti jotenkin tämä osa, missä on nämä kaikki painikkeet. Tää on vähän tiukassa, mutta mä tämän kyseisen koneen huoltomanuaalista kyllä tarkistin, että tämä pitäisi lähteä ihan vetämällä tästä pois. Se pitäisi täältä jotenkin saada vedettyä sillai toispuoleisesti, että ei nimenomaan missään nimessä ei sillä tavalla, että yrittää kummaltakin puolelta repiä. Ja tuosta toi yksi liitos kyllä aukesi, ja sitten pitäisi toi toinenkin saada vielä noin. Nyt se taisi irrota. Se on tietysti aina pieni riski, että ne hajottaa jotain, mutta sitten kun kone on muutenkin rikki, niin ei se nyt ehkä sitten niin vakavaa ole, ja kyllähän se nyt varmaan toimii, vaikka joku tämmönen muovi tästä nyt katkeiskin. Tää muuten ei ole mikään sen ihmeellisempi, mutta kun täällä on vaan tämmöset joustavat napit, kun joissain läppäreissä on täällä semmonen, siis ihan nämä tämmöiset fyysiset painikkeet ja elektroniikkaa asennettu sinne, mutta tässä ne on täällä alapuolella. Ja sitten mun pitäisi tästä ottaa irti tää näppäin, mistä se on kolmella ruuvilla kiinni. Tuosta toi ruuvi vielä auki, ja toi kolmas, ja näppäimistä varmaan nouseekin tästä ylös. Kuinkahan pitkä lattakaapeli siellä oikein mahtaa olla? Yleensä ne on monesti kauhean lyhyitä. Miksi tätä vähän työntää johonkin suuntaan? Tänne pitää ilmeisesti vaan vääntää tätä ruuvimeisseliä väliin, niin sen saa nouseen tuolta, ja vielä tästä toinen puoli. Tuolta noin, kun vähän vääntää, niin sais sen tonne väliin jotenkin. Se on mitana vetää tosta. No joo, nyt se irtoskin se näppäin, ja sitten vetää vähän eteenpäin, se nousee siitä. Mieslainen tää kiinnitys tänne oikein on. Se on tämmönen hetkinen, tuolta pitää kai nostaa tosta tuommoinen salpa ylös. Ja sit se kai. Sitten se kai pitäisi jotenkin tästä irrota. Jaa, tolla tavallahan se lähtikin pois. Tässä on vielä toinen muovi tuossa päällä. Se pitäisi saada pois siitä, että tämän saa näppäimistön tästä
sitä irrotettua. Toi näppäimistö nyt lähti irti, kun täältä tätä salpaa vähän väänsi ruuvimeisselillä tuolta liitoskohdasta, niin sit se nousi sieltä ylös. Ja tässä se näyttökaapelissa puolestaan se liittimessä ei ollut, siinä ei ollut mitään muuta kuin tää tämmönen nostettava salpa, niin se lähti sillä irti. Ja sitten mun pitäisi täältä vielä nyppiä pois nämä tämän VLAN kortin nämä koaksiaalikaapelit, niin ne tulee tuonne toinen kaapeli ainakin, tai no itse asiassa kummatkin kaapelit, siis menee tuonne näyttöön. Sieltä tietysti saadaan kaikista paras yhteys, kun se kaapeli menee tuonne näytön kehyksiin ja nousee pikkusen korkeammalle. Eikä se ole sitten toisaalta ihan niin lähellä tätä tietokoneen emolevyä ja muita, kuin täällä kuitenkin jotain hakkureita ja semmoisia, jotka saattaa aiheuttaa jotain korkeataajuisia häiriöitä siihen. Niin nyt tästä irtoaa tää näyttöpaneeli pois, niin laitan sen tonne sivuun hetkeksi, niin sille ei tarvitse tehdä mitään. Niin nytten pitäisi ottaa sitten tää toinen kehys tästä irti, että saadaan toi emolevy tuolta pois. Tätä runkoa joutuikin sitten jonkin aikaa vääntelemään, että sai täältä nämä kaikki liitokset napsautettua auki. Ja sitten tuolta ja tuolta piti ottaa yhteensä kolme ruuvia irti. Ja tuossa on toi emolevyn paristo, niin silloin oma johtonsa, se piti ottaa irti. Ja sitten mä kattelin tänne sisälle, niin tuolla on semmonen kauhean lyhyt kaapeli, joka menee tonne en tiedä asiassa, että on ihan varma, että mikä moduuli toi tossa on. Se on joku, se vois olla mahdollisesti jopa toi Bluetooth-moduuli, koska VLAN kortti on puolestaan tuolla. Joo, mä sainkin irti ton liittimen tuolta välistä, sain sormin väännettyä. Ja sitten pitäisi vielä viimeiset liitokset täältä löytää, jolla tää saadaan tää koko runko, tai siis tää koko päällilevy tästä nousemaan. Jaha, joo, no niin, sieltähän se lähtikin. Eiku joo, tää liiti, mikä tuolta tulee, niin sehän on yhdistetty tänne touchpadiin kanssa. Kyllä tosin edelleenkään tiedä, että mikä ton moduulin idea on sitten. Mutta joo, täältä pitäisi sitten irrotella vielä muutamia ruuveja. Ainakin muistan, että se nyt voisi melkein aloittaa sillä, että ottaisi toi jäähdyttimen pois, koska se ihan selkeästi on tässä edessä, että emolevyä nyt ei ainakaan voi ottaa irti ennen kuin tää jäähy on saatu tästä pois. Koittaa kiristää vähän, tai siis löystää vähän tasaisemmin näitä, ettei toi suoritin ota yhdeltä kulmalta vaan kauheasti kuormaa. Taas se, ja vois mekin sen suorittimenkin napata tosta irti sitten. Tämä näyttäisi olevan Core 2 Duo T7300 2 GHz malli. Ja olisikohan mulla peräti joku nopeampikin versio tästä. Täytyy kyllä katsoa, jos löytäisin sellaisen. Pistetään se suoritinkin nyt joka tapauksessa tuonne sivuun. Jehän hetkinen, mikähän tossa muuten.
muuten on. Tuolla on, jaha, tänne on laitettu näköjään tänne kuparilevy tuohon ton ytimen päälle. Onko tää niinku Southbridge sitten emolevyllä toi piiri, ja tää on sitten tää niinku käytännössä yhdistetty Northbridge ja näytön ohja. En mä nyt en ihan muista, että mitenkäs ne noissa Core 2:sissa oikein lopulta meni. Sitten tietysti noista Delleistä voisi, tai siis Dellin pöytäkoneista voisi varmistaa. Ne on periaatteessa aika samaa arkkitehtuuria kuin tämäkin. Joo, täytyy vielä täältä jokunen ruuvi irrottaa, että päästään ottaa tää emolevy tästä pois. Mä irrottelin täältä emolevystä nyt noin kaikki ruuvit, nappasin tuolta ton yhden liittimen irti, joka menee sitten tonne PCMCIA-korttipaikkaan, jota nykyään tarvii kovin vähän. Se ei ollut muuta kuin tuolla ihan painamalla kiinni siinä. Sitten täältä pitäisi enää ottaa irti nämä on sarjaportin ja sitten tuon VGA-liittimen noin ruuvit. Nämä on käytännössä sellaisia ruuveja, että näissä on reikä tuolla. Reikä porattu tavallaan tuonne tuollaisen kuusiokantaruuvin sisään, ja sinne siellä on kierteet, niin siihen saa sitten liittimen kiinni. Näistä uudemmissa läppäreissä ei taida olla edes tämmösiä liittimiä, se joutuu vaan painamaan ja sinne kiinni ja toivoon, että se pysyy. Vielä toi viimeinen tosta irti, niin mielestäni se pitäisi sitten kyllä lähteä, koska olen täältä ottanut myöskin ton tuulettimen johdon irti. Taas tuolta pitäisi vielä napata yksi johto. Mä en ole ihan varma, että mihinkä toi sitten lopulta menee, mutta noin, nyt se ei ota enää vastaan sekään. Taas tää nousee kyllä täältä. No hyvin se ottaa kiinni enää tuolta. Hetkinen, onko se niin, että tää pitäisi sitten kuitenkin ottaa toi tuuletin tosta irti? Tämä vaikuttaa nyt pahasti siltä, mutta sitten toi nyt ei jäänyt pahasti vääntöön toi emolevy. Toi ruuvi tosta irti ja sen pitäisi nousta täältä sitten jotenkin pois. Kyllä se nyt lopulta sitten lähti se emolevy tuolta irti, että tämä piti jotenkin kummallisesti vääntää niin kuin tänne kohti takapaneelia, että se irtos tosta. Mikähän osa muuten tuolla oikein on? Ihmeellinen levy. No en tiedä. Hetkinen, nyt mä tajusinkin. Täällähän on tää tämmönen joku kortin lukija täällä. Täällä takana se on tommonen irto-osa. Mutta pelkästään tuolla lattakaapelilla kiinni.
taitaa sinne joku ruuvikin tulla. No sitten nyt ei välttämättä ole tarvetta oikeastaan edes ottaa irti tosta, et voisin... Mä tässä pyörittelin tätä emolevyä vähän aikaa käsissäni ja poistin tuolta kaikki noi muoviosat ja tosta kuparin tosta ton yhden piirin päältä, niin täältä paljastukin Nvidian piiri. Tässä on ilmeisesti Nvidian näytönohjain tässä koneessa. Mä selvitin, että toi näytönohjain olisi toi Quadro NVS135M. Eli käytännössä se on tuosta GeForce 8400 GT:stä modattu versio. Mutta seuraavaksi tässä pitäisi sitten siirtyä vähän lämmittelemään tätä näytönohjainpiiriä, kun se on ilmeisesti irronnut noista juotuksistaan siitä huolimatta, että tuolla on kyllä jotain liimaa laitettu tuonne kulmiin, mutta ei se ole auttanut. Tai itse asiassa toinen vaihtoehto on se, että tuossa on toi koko ydin on irronnut tästä aluspiirilevystä, mikä oli myöskin aika tyypillinen vika näille Nvidian 8000-sarjan näytönohjaimille, mutta senkin pystyy mahdollisesti korjaamaan kuumentamalla, niin se nähdään sitten, että saadaanko tästä toimivaa. Nyt ollaan sitten siirrytty tämmöiseen vähän paloturvallisempaan paikkaan, eli tänne kylpyhuoneen puolelle. Mulla on tässä tämmöinen, mä nyt laitoin tämmöisen vanerilevyn tähän alle, että tää nyt ei kyllä pitäisi palamaan kuitenkaan syttyä, ja onhan tässä vettä toisaalta lähettyvillä, tuolta pistää vaan suihkun päälle, niin sen saa siitä kyllä sammutettua, mutta oikeastaan se, minkä takia tämä nyt on tässä tämä levy, niin se on lähinnä sen takia, että ei noi kaakelit hierois noita pohjapuolen komponentteja. Toinen juttu on se, että se tarjoisi vähän eristettä tähän, että kun mä sitä alan tuosta päällipuolelta kuumentamaan tätä emolevyä, tai lähinnä tätä kohtaa, missä tämä näytönohjain piiri sijaitsee. Mulla on täällä tämmöinen lämpömittari, jolla pystyy seuraamaan sitä lämpötilaa. Tämä on aika olennainen, koska muutenhan ei ole kauheasti mahdollisuuksia tietää, että missä lämpötilassa toi piirin ympäristö oikein on. Eli se pitäisi koittaa suht hitaasti nostaa tuommoiseen noin 290 asteeseen ja pitää siinä hetken aikaa, niin teippasin tuon anturin tuohon kiinni, se menee ihan tuohon näytönohjaajan piirin viereen, ja on täällä sitten kuuma ilma puhalle, niin luulen, että mä käytän ykkösteho, että se puhaltaa hieman hitaammin, niin se pitäisi sitten myöskin lämmetä vähän tasaisemmin. Eli laitetaan sitä tästä päälle ja sitten lisätään lämpötehoa ja katsotaan, mitä tuolla saa tapahtua. Jaha, lämpötila pomppas heti noin korkealle. Tämä nyt nousee ehkä vähän turhankin nopeasti toi lämpötila tuossa alussa, mutta tietysti saattaa johtua tuosta anturista, että se on kuitenkin, siinä on paljon vähemmän kuitenkin massaa kuin tuommoisessa piirissä, ja se on sen takia aika herkkä. Mä kyllä sen testasin jossain vaiheessa kuumalla vedellä, että se näytti tuollainen kiehuva kuuma vesi, mitä oli mukiin kaadettu, niin se näytti jotain
98 astetta, niin pitäisi olla aika lähellä totuutta. On 250 jo, niin vaikuttaa pahasti siltä, että tässä ei, että riittääkö tässä lämpötehoa. Kyllä joo, kyllä riittää. Se kävi tuolla 290 asteessa, mutta putos saman tien. Koitetaan uudelleen. Tää on tää, tietysti tiettyjä epätarkkuuksia tässä mittauksessa. Nyt se pysyy siinä. No. Nyt ehkä paljon yli 300 kannattaisi päästää. Ehkä sitä vois alkaa jo pikkuhiljaa laskeen tota lämpötilaa. Kannattaa antaa laskea sen myöskin hiljalleen. Mä käytän se säädän tätä lämpötilaa sillä tavalla, että pikkasen nostaa ja laske vaan tätä kuumailmapuhallinta. Vähän tässä vähitellen koitan nostaa sitä ylöspäin. Sen. Se sitten tuon piirin lämpötila laskee, että se ei laske liian nopeasti. Pudottaa näitä tehoja oikeastaan tästä saman tien. Olisikohan se nyt hyvä? Se loppulämpötilalasku jostain tuota sadasta, muistaakseni sanottiin, että 180 asteesta alaspäin, niin se voi laskea sitten jo nopeammin ja samaten se voi nostaa aika nopeasti. Tämä nyt ei ole ehkä ihan oikein tehty tämä prosessi siinä mielessä, että sen todennäköisesti paremmin onnistus, jos tuolla olisi joku alalämmitin, mutta kun mä totesin, että se on vähän hankala sitten kuitenkin toteuttaa, kun tälle pitäisi rakennella joku kehikko, johon tämän saa kiinni, ja sitten pitäisi olla joku sähkögrilli tai vastaava, jolla sitä lämmittää sitten alta, ja sitten kun siinäkin on taas se riski, että sieltä alkaa, että jos se lämpenee vähän liikaa, niin sieltä voisi sitten jotain komponenttia alkaa sulaa irti ja rapista pois, niin tässä ei kyllä, kun sitä yläpuolelta vaan lämmittää, niin ne ei irtoa niin helposti, mutta täytyy katsoa, että saataisiko tämä nyt toimimaan sitten, ehkä tämä emolevy on vielä vähän jäähtynyt. Mä laitoin jo tämän emolevyn kiinni takaisin tähän runkoon. Tämä on siinä mielessä tosiaan vähän tyhmästi suunniteltu, että sitä joutuu vääntämään aika ikävästi, että sen saa sopimaan siinä, kun siellä esimerkiksi tulee tommonen nuppi tuolta noista reiästä läpi. Ja samaten kun nämä audioliittimet saa tuosta noista reiistä läpi, niin sekin saa tämän tuottaa tähän emolevyyn hieman vääntöön, mutta nyt mä laitan tästä tämän jäädyttimen paikalleen, mutta ensin vaan täytyy toi suoritin kiinnittää tohon. Niin, taas toinen kärki. Noin. Siihen pitäisi sitten laittaa myöskin vähän lämpötahnaa.
Riittäisköhän toi? Täytyy vähän levittää suoremmin sitä taas. Täytyy laittaa vähän lisää, että sitä menee joka paikkaan. Noin. Sormista voi loput laittaa tänne tähän vastapuoleen ja sitten painetaan noi kiinni tosta. Ja nyt jätän tonne noihin kahteen muuhun osaan alle nämä tämmöiset lämpötyynyt, mitä täällä on. Jos ne ottaa pois, niin sinne jää sitten ilmaa väliin, ei se oikein jäähdytä sekään kovin hyvin. Joo, ja nyt sitten ruuvataan noi kiinni. Sitten asetetaan täältä tää päällipuolen levy tähän takaisin. Tuolta pitää toi yksi liitin laittaa etukäteen kiinni, että se ennen kuin tän ruuvaa kiinni tuolta noin. Toivottavasti se nyt menee sitten kunnolla kiinni. Se nyt tuntuisi kummastakin päästä olevan ihan pohjassa. Noin, ja nyt se tämän voi asettaa tähän sitten. Sitten mun itse asiassa ruuvata seuraavaksi noin kolme ruuvia takaisin tuohon. Otetaan ensiksi kuitenkin toi emolevyn paristo tonne kiinni. Ehkä kannattaa painaa nää, puristaa nää liitokset tästä kuitenkin kiinni. Nää ei oo hirveen kivoja kyllä nää puristusliitokset. Tuolta puolelta se ei oikein edes pysy. Onnistuinko mä peräti katkaisemaan jonkun liitoksen tuolta? Ei se mitään, kyllä se pitäisi pysyä riittävän tukevasti kiinni. Se onhan täällä nämä ruuvitkin, jotka sitten pitää sitä paikallaan. Katsi, että toi taitaa muuten olla. Toi taisi olla liian pieni ruuvi. Joo. Ne oli nämä pidemmät mallit, mitkä sopii tänne runkoon. Joo, toi ottaakin jo kierteisiin kiinni sitten. Toinen sitten ja kolmas tulee tohon reikään. Se on vaan hyvin äkkiä, kun tämän purkaa ja kasaa, niin huomaa, että onkin jäänyt ylimääräisiä ruuveja sitten jäljelle. Saa nähdä, mitenkä tällä kertaa käy. Otetaan tästä nyt sitten tämä näyttö kiinni. Tiedäspäin
toi liite nyt menee tuohon. Vai jotenkin noin. Tuoda. Se on tehty kuitenkin semmoinen juttu tässä, että voisin melkein kokeilla, että lähteekö tää käyntiin, koska mun ei tarvitsisi oikeastaan laittaa kun toi näppäimistön johto tonne kiinni, niin pystyy sillä jo testaamaan, koska näyttökaapeli on nytten kiinni. Mä taidan tehdä semmoisen jutun, että mä otan varmuuden vuoksi ton VLAN-kortin irti, koska nyt siellä ei ole ollenkaan antenneja kiinni, ja jos se on huonosti suunniteltu, niin se saattaa ylikuumentua, kun siellä ei ole tavallaan minkäänlaista impedanssia siellä antennissa, tai sovitukset menee ihan väärin silloin. Se näppäimistö on nyt kiinni, VLAN-kortti on täältä irrotettu ja laitan täältä tän virtalähteen tonne kiinni, mistä tuolla taisi reikä olla ja katsotaas nyt mikäs noista oli virtapainike. Virtapainike taisi olla toi tossa. Siellä syttyy valot ja katsotaan mitä tapahtuu. No niin, ja kuva tuli. Elikkä korjaus onnistui. Nyt se tietysti ilmoittaa, että siellä on päivämäärä muuttunut. Se ei muistaakseni aikaisemmin piipannut, kun siellä oli se paristo ollut koko ajan kiinni, mutta mähän se joudun irrottaa, niin se tietysti resetoi ton kellon. Niin Ei tässä sitten mitään muuta, kun mä laitan tän koneen kasaan, kaikki ruuvit kiinni ja sitten katsotaan, jos tänne saataisiin mun käyttöjärjestelmä asennettua. Mä laitoin tän koko koneen nyt sitten kasaan ja niinhän siinä tietysti kävi, että jäi peräti 5 kappaletta näitä ruuveja jäljelle, että mä oon nyt sieltä sitten kuitenkin onnistunut missaamaan jotain kohtia jostain rungon sisältä, mihinkä olisi joku ruuvi pitänyt laittaa. No, aina ei voi onnistua, mutta joka tapauksessa tämä kone nyt näyttäisi toimiva. Ja mulla sattuu olemaan tämmönen, sain lahjoituksena nimittäin tämmösen akun, joka mun mielestä, mitä kattelin, niin tää pitäisi sopia ihan täysin tähän kyseiseen malliin, eli ihan korkkaamaton akkupaketti. Mitenkäs tää oikein laitetaan tänne kiinni? Se sillä, että tuolta pitää jotenkin noin. Joo, noita salpoja piti vetää, niin Sitten se on asettu tonne. Täältä muuten puuttuu tää kiintolevykotelon kelkka, että semmoisen voi ehkä jostain eBaystä koettaa metsästää, jos löytäisi semmoisen erittäin edullisen versio. Ja laitetaan täältä nyt poveri kiinni ja tää lähtee kai tästä sitten latautumaan. Onko tossa joku akkumittari, mikä tässä on? Pitäisikö tosta jotenkin painaa? Onko tossa joku nappi? En tiedä. No, pistetään tänne kuitenkin kone tästä uudestaan päälle. Mut piti nimittäin eräs juttu täältä tehdä vielä. Ainakin näyttäisi tuolla palaa valo, että se lataa. Mutta näytetään sitä nyt päälle ja mennään tuonne BIOSiin. F2:sta pääsee BIOSiin tässä koneessa. Niin, tässä on nimittäin tällainen ongelma, että kun täältä
täältä koittaa vaihtaa vaikka boot sequence, niin tulee ilmoitus, että setup is locked, enter the admin password into securities to unlock setup to enable changes. Ei kauhean kiva juttu. Tämä on suojattu sillä tavalla salasanalla, että tätä konetta pystyy kyllä käyttämään, mutta mitään BIOSin asetuksia ei pysty muuttamaan. Siellä on nimittäin pääkäyttäjän salasana asetettu BIOSin, ja yksi aika ikävä ominaisuus siinä on muuten se, että tässä ei pysty tätä kellonaikaakaan vaihtamaan nytten, kun se on salasanan takana. Niin mä onnistuin löytämään tämmösen nettisivuston, tämmönen kuin tää on biospv.org, siis bios-pv.org, ja näitä on jotain muitakin. Tähän löytyy jopa ihan omia ohjelmia, joilla pystyy tämän vastaavan jutun tekemään, mutta täältä se ehkä onnistuu kaikista kätevimmin. Mulla on siis, jos näytän täältä koneesta, tämä on tämä Security-välilehti ja sitten tuolta Unlock Setup, niin tuolla näkyy toi System Number, niin sen kun kirjoittaa tänne koodikenttään, niin sieltä sitten saa listan näistä erilaisista salasanavaihtoehdoista. Eli tämä on ilmeisesti Dellin kehittämä ominaisuus, että sinne pystyy tarvittaessa, jos koneessa salasana on hukkunut, niin se voi lähettää sitten Dellille huoltoon, ja ne pystyy itse sen salasana sieltä resetoimaan, mutta tässä tapauksessa sehän nyt ei ole millään lailla rahallisesti kannattavaa noin vanhaa konetta lähettää mihinkä huoltoon. Joku on onneksi onnistunut tämän koko systeemin unlockkaamaan jotenkin, että se, tai siis hakee sen algoritmin, että millä perusteella se oikein löytää tämän sarjanumeron perusteella tämmöisen salasana, joka sopii sinne, koska se tietysti ei ole kaikissa koneissa sama. Niin tässä tapauksessa mä sitä ehdin jo kokeilemaan, niin täällä oli toi toinen vaihtoehto, oli yhteen sopiva salasana. No tässä nyt ei sinänsä mitään kauhean salaista nyt tässä tapauksessa ole, eli se oli toi RFSB2XMC, meniköhän se nyt oikein? Painetaan Enter ja joo, Present Setting Unlocked. Eli nyt täältä pääsee sitten vaihtamaan tämä lukitus on purettu. Mä en tiedä, pystyisikö tuolta peräti ton adminin salasanankin vaihtamaan. Täytyy sitä katsoa, mutta esimerkiksi täältä pystyy nyt näitä asetuksia vaihtelee, ja sitten kellonajan pystyy taas vaihtamaan, että sitä tuonne nyt oikee päivämäärä, oliko se nyt 5. ja syyskuuta, joo, maanantai, mitähän se kello on, 17.51, niin jaha, tää on taas tää, että tää AM ja PM, eli se on niin kuin 5 PM ja 51, olisiko se tollai sitten. Joo, voisin tukestaan tästä poistua tältä setupista. Mutta joo, kone näyttäisi toimiva, eli sinne pitää käyttöjärjestelmä seuraavaksi asentaa sisään.